Tässä vähän keväistä näkymää Helsingistä matkalla kohti lentokenttää. Erittäin nätti kevätpäivä. Hyvää päivää. Niistä mä tultiin Helsinki-Vantaalle ja katsotaan, onko ihan lentokenttä altioitunut koronaviruksen takia. Mä veikkaan, että eihän olla ruuhkaa. Mä käyn vähän puolet kentässä kiinni. Tässä kuten kuvassa näkyy, niin erittäin hiljainen lentoasema. Ja tossa toi legendaarinen näyttötaulu, josta voi bongailla lähteviin lentoi poissa käytöstä. Joo, melko hiljasta on kenttä. Tässä on lauantai ruuhka-aika puolilta päiville Helsingin lentoasema. Ihmisiä enää käytävillä, ei ravintoloissa, ei juuri missä. Jaetaan esimerkiksi arvioina, että tällä on jopa 113 miljardin euron tappiovaikutukset lentoteollisuutta. Puhutaan siis ihan järkyttävistä summista. Ja näkeehän sen täällä lentoasemallakin ihmisiä ei ole juuri missä. Tällä hetkellä lentoyhtiöiden nettovarauksetkin ovat negatiivisia. Tässä on yksi Helsingin lentoasema suosituimmista launcheista. Ei ketään. Tosiaan nettovaraukset tällä hetkellä negatiivisia, mikä tarkoittaa, että joka päivä tulee enemmän lentojen peruutuksia kuin uusia varauksia. Kyllä tosiaan kieltämättä mielenkiintoista olla Helsingin lentoasemalle. Täällä ei oikeastaan juuri paljon ketään ole. Todella hiljaista, en ole näin hiljaista lentokenttää, koska tää on kuitenkin lauantaina ihan big time. Mielenkiintoinen kokemus tämäkin, mutta näin se vaan koronavirus. On iskenut erityisen kovasti tänne matkailuun. Katsotaan, käydään vähän Finnair Loungessa ennen kuin mennään portille, jossa on auki. Epäilen kovasti. Suurin piirtein kaikki palvelut täälläkin kentällä kiinni. Tuolla takana näkyy nyt tuolla Finnair Lounge. Ei oo asiaa, kiinni on. Mutta viinipaarit. Kaikki muutama vaateliike täällä. Ja Oukbarreliikin. Niin ei kyllä kauhean auki ole, mutta no. Ilmeisesti sais pisseen. Ei nyt tällä kertaa oikein napostele. Suunta muuta vähän kiire portille. Meni tossa lentojen säätässä hetki aikaa. Vuota. Kuten kuvasta näkyy, ravintolat ja baarit ammottavat tyhjyyttä. Eikä käytävillä muutenkaan ole tunnuksellista porukkaa. Tällä tulee olemaan vielä suuret vaikutukset myös koko Suomen talouteen, mikä on tietysti erittäin harmillinen asia. Kevään ja kesän aikana tulemme varmasti näkemään lisää lentoyhtiöitä, jotka tulee menemään konkurssiin. Matkailu on tosi iso shokki. Se on yleinen näkemys, että tämä on isompi ja pahempi kriisi kuin syyskuun 11. päivän terrori-isku 2008. Finanssikriisi taas edelleen SARS-epidemia. Järkyttävät vaikutukset on koronaviruksen, erityisesti matkailu, mutta myös koronaviruksen. Kentät ammattavat tyyppiä. Normaalisti tässä istuisi noilla sivupenkeillä paljon ihmisiä, kun se lähtee lentämään. Nyt siellä ei ole ketään.
oikeasti näyttää näkyvää osikkaita. Vähän outoakin ollut tämmöisellä. Ei se vaan koronavirus tyhjää. Täällä on vaikutukset näkyy nopeasti. Lähes välittömästi. Yleinen uskomus, että se ne lentoyhtiöt ovat tässä kriisissä vahvoilla, joilla on vahva valtion tuki taustalla. Esimerkiksi Finnair on ihan kohtalaisessa asemassa kuitenkin tämä kriisi. Vaikka tässä on kaikki, jotka olivat koneeseen lähdössä, lentoon lähdössä tuona päin. Erittäin. Vaikka Finnair on hyvässä asemassa, niin myös monesti pidetään lähi-itäläistä. Normaalisti Oulun lennät A320-tason koneella on vaihtunut kysynä hiivuessani tämmöiseen ropellikoneeseen ATR. Tosiaan niin, normaalisti Oulun kone on A320 vaihtunut propellikoneessa, suihkukoneesta pienempään propellikoneessa. Oli vain noin 20% täyttöaste, vaikka oli tämmöinen pikkukone. Tässä vielä niin kuin äsken jäi mainitsematta, niin vaikka Finnair on hyvässä asemassa vahvan valtion tuen takia, mutta myös pidetään, että lähi-itäläiset yhtiöt selviävät tästä ehkä helpoiten, koska sillä on erittäin vahva valtion tuki taustalla ja ovat rakentaneet, että pystytään aloittamaan operoinnin lähes välittömästi koronan hellyttyä. Myös monet lentoyhtiöt rakentavat bisnesmallinsa siihen, että ne ovat tuottoisia myös $100 barrelin hinnalla, öljybarrelin hinnalla. Niin siinä ehkä positiivinen asia, että nyt öljyn hinta on erittäin alhainen houkutteleva. Tässä voi nähdä no koronaviruksen vaikutukset. On hiljaista. En tuoda paljon jää. Vissiin 20% oli täyttävästi tuolla lennolla.
Joo, Oulun lentokentälle. Täällä ei ole oikeesti ketään. Ei ketään. Oulun todella outolla autiolla lentokentällä. Kaksi lentoa lähtee vielä. Minski AY446 0 portilta 13. On tullut. Tällaista. Kuten kuvasta näkyy, erittäin hiljainen lentokenttä. Kommentoi alle, oletko koskaan nähnyt mitään vastaavaa. Oli tosi outoa olo olla näin hiljaisella lentokentällä ja paikassa, jossa on tottunut, että on yleensä todella paljon ihmisiä. Itse ainakin uskon, että tämä on vain väliaikainen tauko. Koronavirus on väliaikainen, se kun saadaan selätettyä, niin palataan normaaliin matkailuun ja koetaan nähdä maailmaa entiseen tapaan. Se on paras keino nousta taas jaloille, jos ilmailuteollisuus. Mutta sillä aikaa pystyy hyödyntämään ja käykää ja reissatkaa kotimaassa mahdollisuuksien mukaan. Sielläkin on paljon nähtävää. Tässä onkin sitten jo taas paluumatka kotiin ja edelleen Finnairin ATR, kuten kaikilla kotimaan lennoilla kesäkuun loppuun asti. Maalauksen jälkeen, penkkien vaihdon jälkeen, niin asialle kotimaalusreitti kone. Muistakaa pestä käsi. Tässä on näitä koneita, Finnairin koneita, ne on nyt tavallista pidempään seisonnassa. Mutta täytyy ottaa myös tämä positiivisena ja ajatella sen kautta. Ja nyt niitä aikaa, koneita aikaa huoltaa ja luulisi, että näiden jälkeen, kriisin jälkeen, niin koneet on entistä paremmassa iskussa ja tikissä. Tässä on sitten laukkujen noutopiste. Muutama ihminen vielä oli hakemassa laukkuja, varmaan kotiin. Palatessaan maailmalta, mutta tavallista hiljaisesti. Vähän enemmän porukkaa kuin lauantaina. Hiljaa. Kiitos kun katsoit videon. Peukuta, laitat kanavatilaukset. Kiitos.